Joo, tässä taas. Mutta mä olen aiemminkin puhunut, kun on murroskausi, eli jotain uutta on tapahtumassa maailmassa poliittisesti, taloudellisesti, sosiaalisesti ja niin poispäin, niin yleensä suuria tapahtumia. Ihmiset alkaa mennä ääripäihin, koska ne haluaa jotain yksinkertaista vastausta johonkin monimutkaiseen kysymykseen, ja mielikuvilla on se, jolla se rakennetaan, tunteilla ja muilla vastaavilla, faktoilla ja tiedolla ei ole niin suurta merkitystä. Eli nyt tässä on nähty, miten tämä puoluekartta on jossain määrin muuttunut. Kohtalaisen tuore niin kuin, eri tavalla tapahtunut. Tässähän oli otsikoissa siinä, että vihreät ja SDP kannattajat yhä vasemmistolaisempia ja perussuomalaiset ja kristillisdemokraattien äänestäjien tutkimusten mukaan on entistä oikeistolaisempia. Tämä on aika normaali tapahtuma pitki. Otetaan tässä, että äänestäjien sijoittuminen vasemmisto-oikeisto-ulottuvuukselle puolueittain. Tässä on aika mielenkiintoista sitten, miten se on pikkuhiljaa tapahtunut. Esimerkiksi vasemmisto on aika esimerkki tässä, miten se palkki menee, jokainen voi löytää nämä itse. Se on alkanut se massa siirtyä hyvin merkittävästä ihan tänne vasempaa laitaa tässä vuosikymmenten aikana. SDPkin on jossain määrin siirtymässä vasemmalle yhä, se möykky on niin kuin jossain tapauksessa menee, vaikka tuolla on vähän oikeistoaskeleilla pieni huippu sielläkin, eli sekä ei ole täysin. Samoin vihreät on jossain määrin, ei ehkä niin vasemmistolaiseksi mennyt kuin vasemmisto tällä hetkellä, mutta sielläkin se massa on siirtynyt pikkusen sinne vasemmiston suuntaan. Aiemmin, vuosikymmeniä aiemmin, niin miten tästä 2003 mitä on, niin vihreät on yleensä ollut vähän keskustalaisempia isossa määrin, vaikka vasemmalla on ollut suurempi kohoama. Nyt se on niin kuin siirtynyt hyvin merkittävästi vasemmalle, sellainen keskivasemmistoa tai jossain määrin, miten voisi kuvata. RKP on tässä vähän mielenkiintoista. Se on vähän niin kuin, tässä on kolme huippua, alkaa vähän vasemmalta, keskellä ja sitten oikealla. Eli sekin on jossain määrin oikeistoa, RKP. Mutta siellähän kannattajakunta on vakaa. Kannalta ruotsin kieltä ja niin poispäin, niin se on siinä. Keskustankin äänestäjät on aika pitkälle edellisiä, eli tässä on ihan keskellä oleva ja sitten jossain määrin vähän oikealla oleva hyppyri. Se ei ole niin kuin, siinä on vähän muotoilua tapahtunut, mutta se on aika pitkälle pysynyt samoissa tässä vuosikymmentä aikaisin, kun katsoo pitkään juoksua. Kristillisdemokraatit taas, tässä on hieman hajontaa enemmän, mutta se on alkanut mennä oikeasti niin kuin oikeistolle. Suuri huippu on nyt täällä oikeistolla mennyt hyvin pitkälle, vaikkakin vasemmalla ja äärioikealla on vähän enemmän kansamassa. Etupässä ehkä tulee vasemmistolla, mutta sekin on mennyt oikealle siinä. Perussuomalaiset itse asiassa, no siinä on huippu on edelleen vähän niin sanotusti keskellä, mutta siellä on massaa hyvin merkittävästi mennyt siihen oikealle puolelle merkittävässä määrin, mitä sanon. Ja sitten kokoomus, no se on itse asiassa ollut oikealla aika pitkään, siellä on ehkä vähän terävempi kärki tuossa, niin sanotusti vähän keskivaiheella oikeasti keskellä olevalla akselilla. Eli tämä on aika normaali tapahtuma, niin kuin sanoin. Ääriilmiöt vahvistuu. Ja niin kuin sanoin, nytten kun erilaisilla ideologioilla ja näkemyksillä on ne viimeinen käyttöpäivä ja viimeinen myyntipäivä, niin nyt ne ääripäät pyrkii luomaan uusia näkemyksiä, uusia tapoja ja niin poispäin. Ja ne saa kannatusta. Jossain tapauksessa, niin kuin sanoin, niin ihmiset eriytyy täysin omiin kupliinsa ja muulta vastaavaa ei kannattaa sitä. Tämä on ihan normaali tapahtuma sinänsä. Ongelma on siinä vaiheessa, että jos tilanne menee entistä huonompaan suuntaan, niin kuin taloudellisesti, sosiaalisesti, poliittisesti ja muuta, niin sitten ne ääripäät ei enää pysty kunnolla edes keskustelemaan. Niin sitten voi ruveta tulemaan vähän hommasta vähän sotkusta. Tällä tavalla tarkoitan sitä, että siinä alkaa tulla niin kuin väkivaltaa ja erilaisia aseellisia yhteenottoja ja muuta vastaavaa. Ja pahimmassa tapauksessa muuttuu hemmetimoisessa sisällissodassa tai sitten ulkoisessa sodassa, kun joku haluaa ulkoistaa sen sisäisen konfliktin jonnekin muun riesaksi, että saisi kansaa jotenkin rauhoittumaan jollain tavalla. Joo, ja siitä tulee heti hemmetimoinen sotku. Eli tämä on nyt tapahtumassa yleisesti ottaen. Eli ääripäät vahvistuu. Niin, jos katsotaan, niin kuin, että miten sanoin, että nykyisessä maailmassa työllisyyden ja talouden osalta, no, työllisyys on siitä, koska automaatio yleistyy ja nyttenkin on juttuja, miten muualta maailmasta tulee työntekijöitä, kun ne on halvempia tekemään tänne töitä. No, siinä saa ihan, no, lakien mukaan se on tietyllä tavalla sallittu, tosin jotain rikkeitä harmaan talouden osalta ja niin tulee. Mutta ne ajaa sitten palkaa alas joillekin työntekijöille, niin joilla, on, no, joilla ei ole huippuja spesialisoituja taitoja, joista voisi maksettaisiin paljon. Ja automaatio tulee koko ajan enemmän ja enemmän. Eli ihmisiä jää entistä enemmän työttömyyttä. Osa sanoo, että okei, valtion pitää maksaa ja tukea mua, koska mä en löydä töitä, vaikka kuinka haluaisin sitä tehdä. Ja jossain tapauksessa tämä voi pitää ihan paikkansa. Ei se vaan pysty niin kuin,
on tutkittu sitä, että korkea älykkyys ja tunnollisuus on merkittäviä asioita, joita hyvin palkatut saa ja niin poispäin. Ja keskiverto-ihmiset on niitä keskivertoja, ne ei pääse vaan huipulle. Ja sitten on niitä, jotka on vähän kaustinkäyrän vasenta laitaa, että niillä ei välttämättä löydy töitä tai työpaikkoja, koska automaatio on ottanut se, ja sitten halpa työntekijä alkaa tuhota tätä keskiosuutta. Eli oikeistolla sanoo, että ne pitäisi heittää pois ulkomaalaiset omasta maasta huolehtia. Vasemmistossa sanoo, että meidän pitää huolehtia kaikista kansalaisista, koska ne ei saa töitä ja niin poispäin. Kumpikin omalla tavallaan oikeassa, mitkä sitten ratkaisumahdollisuudet siitä on ja niin poispäin. Samoin juttu taloudessa, niin kuin tämä on mennyt äärimmille, koska velka ja muu vastaavan koko ajan tarjoutuu lisää ja lisää, niin nyt ei enää voi korottaa veroja. Osa sanoo, että pitäisi korottaa veroja sen takia, koska että voitaisiin maksaa kaikille ihmisille, että ne pärjäisi. Toista sanoi, että jos korotat veroja, meillä ei kohta maksajia, me kaadutaan, koska kaikki on sitten köyhiä ja niin poispäin. Ja onhan siinäkin perusteet. Ja ihan oikeanlaiset perusteet onkin. Eli tämä luo tietynlaisen ongelman. Samoin sitten sosiaalisesti ja taloudellisesti, jos maahanmuuttajia niin kuin tulee yksinkertaisesti valtavasti, paljon väkiluku kasvaa, taas kai mainittu väkilukua syylliseksi, tämä väestöräjähdystä siihen, että nykyaikaa, että nälkäisiä ihmisiä on enemmän parissa. No kun väkiluku kasvaa. Joo, no totta kai se on siinä. Ja jos se miljardia tänne Eurooppaan alkaa tunkea entistä enemmän ihmisiä vaan sen takia, kun ne ei pysty elämään, niin miten sitten käy Euroopalla? Dalai Lamakin varoittelee, että Euroopan pitäisi pysyä eurooppalaisena, afrikkalaiset ja lähi-italaiset olisi hyvä omassa maassa ja rakentaa sitä. Niin, joo, mutta sehän ei käy. Mä veikkaan, että lopulta käytännössä, jos nämä vasemmistokin tajuaa jossain vaiheessa, että jos tulee liikaa ihmisiä, sä et pysty ylläpitämään, Suomessa ainakaan. Meillä niin kuin ihminen kuolee, jos se menee talvella ulos ilman varusteita. Niin, että kauan se voi. Ja samoin, jos ne ei työllisty ne ulkomaalaiset, niin tästä tulee hemmetinmoinen ongelma siinä siltä on siis, että niillekin joututaan maksaa työllisyyskorvauksia. Tai sitten ne painuu maan alle ja harmaa talous ja niin poispäin. Ja sinä ajaa palkat alas. Mutta onko tämä sitten oikeasti, tai sitten jos vastaavasti yritetään täysin olla ilman ulkomaista tai muuta työvoimaa nykyisellä menolla, ei se onnistu. Meidän taloudellinen fakta vaan yksinkertaisesti pettää alta. Samoin, no sitten tulee hemmetin ikävä juttu sinänsä niin kuin vanhuksille ja muille, johon nytkin puhutaan, että meillä ei nyt keritä hoivakoteihin ja terveydenhoitoakaan omaa rahaa tai ihmisiä. Niin, että mitä meillä sitten riittää tulevaisuudessa, jos tämä homma vaan pahenee velkaantumisen ja muiden osalta. No ei meillä riitäkään. Siitä tulee vaan hemmetin monen sotku. Mutta pääjuttu tässä. Murroskausi, äärimmäiset ideologiat hakee muotoja. Keskellä olevat ihmiset huomaa, että nyt tarvii tehdä jotain. Ihmiset menee eri ääripäihin, eri akselistoilla löytääkseen vastauksia ja saadakseen jonkinlaisen järkevyyden ja toivon mukaan yksinkertaisen vastauden tähän ongelmaan, joka hemmetin monimutkainen. Eli tässä tapauksessa olet kumminkin valmis. Ja katsotaan vaan, miten paha siitä tulee. Ennen kuin jompikumpi puoli voittaa ja sitten se saa yrittää ideologialla ja sitten katsotaan, mitä tapahtuu. Joskus tulee sotkuja, joskus se paranee. Joskus tulee hemmetinmoinen sotkuja, sitten kaikki voi aloittaa jossain määrin tyhjältä pöydältä. Siis tarkoittaa sitä, että sitten niin paljon ihmisiä on tapettu, että se on pakko aloittaa. Tosi sekään ei ole sitten niin hemmetin mukava kenet. No, tässä kaikki. Jatkuu.